ollaan täällä Rauhalammin mansikkatilalla ja meillä on pääsato käynnissä tällä hetkellä. Polkaa poimitaan ja 4 hehtaaria mansikkaa ja myydään suoramyyntinä ja torimyyntinä ja kauppojen kautta. Oikeastaan kaikki mansikat täällä meidän Mänttä-Vilppula-alueella. Lajikkeina löytyy pääsatossa polkaa ja koronaa ja aikaisista hanioita, flyeria ja sitten muitakin lajikkeita pienemmissä määrin kaikenlaista. Ja loppusato on sitten salsaa,